Ihminen selviää luonnossa syömättä vaikka monta viikkoa, mutta jos juominen loppuu, ollaan nopeasti pulassa. Veden löytäminen ei sinänsä ole ongelma Suomen luonnossa. Sitähän löytyy kaiken näköisistä kivenkoloista, lätäköistä, puroista, ojista ja niin edelleen. Ongelma on siinä, että ihan mitä tahansa vettä ei kannata juoda, sillä se saattaa sisältää viruksia ja bakteereja, jotka voivat aiheuttaa karmean vatsataudin. Mutta eipä hätää. Tehdään veden suodate, joka poistaa tämän ongelman. Tarvikkeemme ovat muovipullo, karhun sammalta. Muista, että sammaleen ottaminen ei ole jokaisen oikeus, vaan se vaatii aina maanomistajan luvan. Aivan äärimmäisessä hädässä pienen samlamäärän ottaminen lienee kuitenkin luvallista. Sitten tarvitsemme hiiltä. Sitä löytyy sieltä, missä on joskus poltettu nuotiota. Ja kolmas aineemme on hiekka. Sitä löytyy esimerkiksi metsäautoteiden pohjilta, tuulen kaatamien puiden juurakoista, järvien rannoilta ja purojen pohjilta. Leikataan muovipullosta sen pohja pois. Korkkikin on turha. Näin saamme muovisuppilon. Suppilo täytetään niin, että alimmaiseksi tulee 1/3 sammalta. Sen päälle tulee 1/3 hiiltä ja päällimmäiseksi 1/3 hiekkaa. Nyt kun tähän suppiloon kaadetaan vettä, hiekka suodattaa siitä suurimmat epäpuhtaudet, kuten lehdet ja männynkävyt. Hiilikerros toimii aktiivihiilisuodattimena ja sammal viimeistelee suodatuksen. Näin saadaan likipitäen puhdasta vettä, jota saattaisi jopa uskaltaa juoda, ellei sitä ole tullut otettua aivan karmeasta majavanpaskalammikosta. Mikäli tällaisen filterin tekeminen tuntuu kuitenkin aivan äärimmäisen vaikealta, paljon helpompaa on etsiä maastosta tällainen keppi ja tehdä siitä taikavarpu. Sen avulla on erittäin helppo lähteä etsimään maastoon muiden sinne pudottamia avaamattomia juomotölkkejä. Niillä se jano lähtee.